Se on ihan oikeeta kasvisruokaa. Hei, jos kaupi ihan moderni paikka, semmoinen, että täällä on niitä heinäsirkkoja paksui tonkki. Ja kuule, tarjoilija on ihan etana. Ei tule. Mennäänkin toiseen pöytään. Kuulkaahan tarjoilija, alan jo hermostua pihkitilauksestani. Ollaanko siellä vielä teurastusvaiheessa? Ei varmaankaan. Ei sillä näkynyt edes keittiön kissaa, saatikka vertakaan. No tuleeko se pihvi edes tällä viikolla? No jaha, tuohon en osaa vastata. Olen ollut täällä töissä vasta muutaman päivän. Katoa se, hei. Tää on tarkoittaa, suosittu paikka tulee uusia ihmisiä. Huomaat, se onkin vähän. Hyvää päivää. Onko teillä vapaata tilaa? Kyllä meillä vapaata tilaa on. No silloin saisimme silloin pöydän kahdella. Kuten näin, vapaita pöytiä ei ole. Ruokaa tekin mieleen. Koska voit olla syömään? Heti kun on vapaa pöytä. Onko tuolla? No vaikka tuoleja löytyy kyllä. No siis Tarjoilija ei! Onko teistä täällä ruokalistaa jo? Hyvä, ihan kiitos. No kyllä mie nyt en saa selvää. Onko tää ulkomaata vai saunoo? Mitä ihmettä tässä lukkoo? Mutapoilerista! Anna, tän että sienää mittaan on pistetty silmiin. Mutapoilerista. Se. Miekka. Poileri. Muta herku kanssa. Sehän on roileria. Musta herukan kanssa. Näyttää vähän niin kuin virheellistä. Saattaa siinä kirjoitusvirhekin olla. No ei tässä saada, vaan useampikin. Ulkoistimme menymme painatuksen moldovialaisella yrityksellä. No miten semmoinen ulkoistakin ne on? No nyt kun kysyitte, oikeastaan annamme toimeksiannon latvialaiselle alan yritykselle, mutta he tilasivat sen moldovialaiselta alihankkijalta. Onks teillä kokitti sieltä alihankinnasta? No ei sieltä. Huhuhu, mie jo kerkä sisältä. No mistä se sitten on? Mitä saisi olla? No mie kattelen vielä vähän tai pieni kilpikirkeä. No sehän on jotain kasvisruokaa ja salattia. Meillä se käy. No niin varmaankin. Myöjää! Ei ole tarjoilijaa. Aitaa mennä toiseen pöytään. Tarjoilija, tulkaahan tänne. Olen tutkinut tätä keittoa jo jonkin aikaa. Enkä saa selvää, mitä tää oikein on. No sehän on tilanne päivän keitto. No minkä päivän keitto? No jos siinä ei ole parasta ennen päivästä, niin on tosi vaikea sanoa minkä päivän. Mitä nämä vihreät läikät tää oikein on? Varmaankin huomeenjuustoa. Tosi poikaa pois vai? Katoa sen, hei. Taas tulee uutta porukkaa. No siulha tuo näkökirja. Miten niin? No näähän on ne samat. Jotka on jo hyvin aikaisempi. Täällä ollaan. Tuo se. Ja vapata pöytä tuolle asti. Meillä pöytä. Tarjoilija, saisinko nyt sen menyn? Olkaa hyvä.
pöytä valitettavasti ei kuulu tarjoilualueeseen. Missä se reagoi? Tässä näin. Tässä näin. No siinähän lukee kastileet.
Me luulimme, että ne on kastikkeet. Ei pidä luulla. Ne tarkoittavat kasvisruokia. Koittakaa nyt vihdoinkin päättää. No minä yritän saa selvää, ettei jotain syötänä. Kyllä kaikki meikin pöytiin tuumaan. Olkaa hyvä juoma. Kiitos. Paljoja. Paljoja. Tää tilattaisi. Mitä tämä saisi olla? Me söimme 3 päivää sitten teillä päivän kalaa. Se oli erinomaisen hyvää. Olisikohan se vielä samanlaista? Kyllä se samanlaista on. Itse asiassa sitä tehtiin niin paljon, että riittää vielä viikonlopuksikin 2 aamusta. Ei ainakaan minulla. Tämä pitää tuoretta. Tuosta en kyllä osaa sanoa. Mutta oletan kyllä, että se on valmistettu tuoreesta kalasta. No kyllä me sitten kuitenkin katsellaan vielä jotain muuta. Saanko mä juota? Isotoppi käli on aatannut ainakin. No ja minulla sitä siideriä vai mitä se on, mitä nyt ruokakaupoissakin myydään? Kiitos, tulee. Tarjoilija, tulkohan tänne. Olitte oikeassa. Kyllä tämän pihvin syöminen on aikaa vielä. Olisi varmaan ollut parempi tilata jauhelihapihvi. Voit kyllä vaihtaa tämä. Mutta minähän olen syönyt sitä osan. Ei haittaa. Jauhelihapihviäkin on puoliksi syötyjä. Tuokaa laskut. Marjo, jäättisikö käymään? Kumpaa tuomanne? Juoma oli kahvia vai teetä? No, millehän se maistui? Kanalalle! Ihan tärpäkin! Sitten se oli teetä. Kahvimme maistuu tiskiveteen. Ei korona, pitää. Näin mahdottoman suuri, noin pienestä pihvistä. Minähän sanoin, että tulette hämmästymään suuresti. En hyväksy näin suurta laskua. Pienempi lasku, olkaa hyvä. Missä ne juomattiin? Karjalasta ei ole kuin 1 ja 3. Tuonko molemmat? 1 + 3, nehän tekevät 4. Siideriä en jouda hakemaan, mutta voitte noutaa sen tuosta lähikaupasta. Olkoon juomat. Mitä suosittelisitte ruuaksi? Sehän riippuu siitä, minkälaisesta pitää. Mitä jos te itse syötte? Minä käyn syömässä tuossa vastapäivässä. Ei siellä tarvitse omaa pöytää. Sehän on mulle meno niin kuin esipaina Pintirenni elokuvissa. Kenellekään ei ole kunnon ruokaa. Eikä juomaakaan, vaikka se hyödy sitä tärmäkkiä. Kuule, eihän tää tovelle tunnu. Onks tää unta? Taitaa olla. Ei. Ei tämä ole unta. Katsokaa tuonne päin ja hymyilkää. Olette piilokamerassa.